3 kvinnor har dött efter att ha skjutits i huvudet vid en restaurang i Imatra i östra Finland. De var stadsfullmäktiges ordförande Tina Vilén Jeppinen och 2 journalister som hade varit ute ihop. Enligt polisen avlossades totalt 5 skott mot kvinnorna med ett jaktvapen. Och den misstänkte mannen kunde gripas på plats och försökte inte fly när polisen grep honom. Enligt polisen har den gripne unge mannen tidigare gjort sig skyldig till våldsbrott och motivet är ännu okänt. Hän oli paikalle tullut autolla ja hänellä oli mukanaan tuommoinen pitkä kiväärimallinen ase, niin eihän hän sinne varmastikaan sattumalta ole aseen kanssa keskelle Imatran keskustaa keskellä yötä päätynyt. Että kyllä hänellä ilmeisesti tämmöinen surmaamistarkoitus on ollut, kun hän on autolla liikkeelle lähtenyt ja päättänyt sinne Imatran keskustaan sillä autolla tulla. Mutta se, että kenet hän on aikeissa ampua, niin mikään ei viittaa siihen, että hän olisi nimenomaan näitä 3 naista ollut tulossa ampumaan, vaan valinnut sitten tapahtumapaikalle päästyään uhrit sattumanvaraisesti. Kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin ase oli luvallinen ja hän oli sen haltuunsa saanut, mutta sitä, että millä tavalla hän oli sen saanut haltuunsa ja kenen se ase on, niin sitä nyt ei ole tässä vaiheessa vielä tutkinnallisesta syystä tarpeen kommentoida. Ja myöskin semmoisia huhuja siellä on kirjoiteltu, että tämä tekijä itse olisi joku puolustusvoimien palveluksessa oleva henkilö, mutta sekään ei missään nimessä pidä paikkaansa. Mutta hänen poliittisesta ajattelustaan nyt en tässä vaiheessa pysty sanomaan vielä mitään.